terve. Juu, siitä niinku ilmakuvasta näkyy, niin nyt te oli, tai näkyy, niin nyt on tommonen aika mielenkiintoinen kohde. Nipsutteluhommaa nytte sanoin, ja siinä on semmonen lepikko, missä kasvaa, no siinä näytti kasvaa vähän kaiken näköistä. Mutta suunnitelmissa on vähän koittaa, jos siitä saisi semmoista oikeeta lepikkoa, eli siis ihan leppää kasvaa siinä, niin saa savusaunatarviketta siitä sitten polttopuuta tehdä. Vähän naftalle haisee toi avain, kun vähän pääs tuleen tosta korkinreiästä ylitte. Ikävää. Joo, mutta lyödään tää tulille, tää masin. Nyt onkin plussan puolella, niin ei oo kauheen kylmää keliä. Saa nähdä, kuinka me tuolla hangessa päästään liikkeelle. Pokasin muuten justiinsa yhden jutun. Katsokaas, kun tässä on langaton tää kouran ohjaus, eli toi karsinterä ja keränkääpäällä niin toimii ilman sähköjohtoja. Vaan näkyy tommonen paikka. Siinä pitäisi olla Makitan akku. Tarvakka, onko mulla sitä mukana? No ei. Elikkä ei tällä pysty tekemään töitä nyt, ennen kuin mä hain sen akun. Voihan veljet. No, ei kai siinä mikään auta. Mä nyt laitan letku kiinni siihen. Se saa siinä olla sitten valmiuksissa. Laitan se akku. Hain taas täältä toimistosta. Toivotaan, että näissä on vielä kytyä. On näissä ne jonkun verran. Otetaan molemmat. Jos nyt pääsis hommiin. Noni. Josko nyt te alkais pelittää? No, ainakin. Keruukäpälä aukee ja karsinterä aukee. Toimii just niinku pitää. No niin, vaihdetaan taas kameraa, mutta
Mä voisin tähän nyt käydä nopeeta läpi, että kuinka toi kytkentä tähän koneeseen oikein tapahtuu, kun tuossa yksikin urakoitsija multa soitteli ja kyseli, että kuinka se oikein on laitettu, niin siis mulla tulee öljy suoraan tuolta pyörittäjän läpi tuohon ekstra linjaan. Ja mulla kun on toi tiltti kiinteesti ja sitten vasaralinjassa mulla ei oo, no tossa on yksi tommonen ylimääräinen linja, mut siinä ei oo mitään. Niin se tulee pyörittäjän läpi öljy. Siinä on niin sanottu suur läpivirtaus venttiili. Elikkä. Sitten mä teen sillain. Eikä nyt se niin kuin on toiminta valmis käytännössä, mutta tää on todella hidas. Sitten kaivetaan kännykkä esille. Ja avataan Enkkonin sovellus. Katsotaan taas. Connection lost. Tää on vähän tämmönen, kun tää Bluetoothin kautta yhdistää, niin tää ei aina ihan skulaa. Nyt se yhdistää. No niin, elikkä täältä valitaan user 3. Siinä on toi aktivoituna toi suuri läpivirtaus ja sitten valitaan työlaitteeksi täältä TMK. Nyt se sitten pitäisi toimia vähän rivakaammin. Se käytännössä menee. Mitään sen kummempaa ei tarvi. Tosta napista aukee toi joukkokeräin. Ja tosta napista tulee toi karsinterä esiin. Tälleen se peli. Lähtee nyt katteleen sitten vähän tonne umpihankeen, että kuinka me oikein päästään siellä liikkuu. Täällä on meinaan jokseenkin tätä lunta. Tästä voidaan alusta ottaa vähän pellon reunaa puhtaaksi. Ojan varressa kasvaa puuta. Näitä pois. Ei kauhean pitkälle päästä. Pikaliitilleen selvi. Mikäs sille?
kohti hei. Niin kuin huomaatte, niin siitä puuttuu jotain. Mikä helvetti sen nyt rikko? Toi muuten voi olla mielenkiintoinen korjata. Ohoja. Minneköhän se lensi? Tässä on ainakin komea öljysuihku, että täällä. Täällä on muuten luntakin ihan miehekkäästi ja lisää tulee. Enkä se auta muuta kuin ajella takasin ja katsella, mitä se on tehtävissä. Periaatteessa se pitäisi olla käytettävissä, kun me otetaan toi suurläpivirtaus pois käytöstä, koska se vaan yhdistää noin kaksi ekstra linjaa yhteen. Tässä nyt hetken tee. Ja sit rupean purkaan sitä. Ei millään vittis heti alkaa tekee remontti. Otetaan silmään. Tähän savottaa alku varsin lupaavasti. Mä sanon, että voi yhden kerran. Osunut tuossa johonkin. Vähän sen näköinen jälki tuossa puussa. Kyllä en jaksa uskoa. Vähän se on tommonen hidas nyt. Ihan niin paljon litroja, mutta entään ei enää öljymistä. Semimiehekkäästi annetaan lunta kyllä päälle.
toi koivu tohon vielä. Ojan penkat on kyllä vähän semmosia, ettei näissä kyllä kannattais puita kasvattaa, mutta... Ja toi kuusi nyt ainakin pois. Selvästi hitaampi nytten, mutta mikäs teet? Mikäs teet, sano? Sen kyllä nyt masentaa toi hajonnut liiti. Täytyy varmaan tuolta sisäkautta vielä irrottaa. Niin. Ja voi olla aika talakkoot. Ei kyllä niinku ihan kauheasti ei nappais. Meinaa se tuu. Ja saako ottaa vielä to lukitussylinterinkin. Thank you.
käy. Täällä on tätä lunta. Tästä lähtee. Huomaan sitten, kun dronesta alkaa akku loppuu vaan. Ja vaan mulla luurit päässä, niin se alkaa kyllä huutaa sitten. Että lähdenpä takaisin päin. Kirjamaista taimikkoa tulee, mutta tää on ehkä vähän haastava kohdekin sen suhteen. Noistakin varmaan jää osa vähän korkeaksi, mutta sillekään ei oikein maha mitään. Mites me? Jätetään tonne. Kuintasenko mä kohta dronen alas näillä risuilla? Ei tainnut mennä kauhean kaukaa meinaa äsken. No nyt seassa näitä leppiä, niin mä nyt koitan näitäkin vähän säästellä sitten. Sen kasvaa kyllä lähekkäin nämä puut. Ei aina ihan voi välttyä noilta vaurioilta.
se alkoi jo herjaan, että pitää päästä home pointtiin, eli sieltä mihin, mistä lähdettiin liikenteeseen. Mutta jos ei nyt ihan vielä lähde. Toista pinnaa on akkua vielä. Aha. Ei se ollutkaan kiinni. Täältä löydetään. Kuinka veemäinen se oikein on. Nordlockit talteen täältä. Aina tulee pahalle päälle tosta hydraaliöljy hajusta, kun tietää, että silloin on yleensä aina jotain remonttia. Se on jotenkin yhdistynyt siihen. Onneksi ei ole mahdottoman kylmä nyt. Taitaa justiinsa mennä pakkasen puolelta. Se on tämä letku. No, varmaan justiinsa saada hylsy.
Kunkahan se tota... Tuleeko se läpitte tuolta jotenkin? Katsotaan. Vähän isompia moskia pois. Ei se ainakaan löysänä. Täällä on varmaan, en tiedä, etteikö jotkut muoviset soviterrenkaat. Kunkahan noi tota... lähtee pois. Tuleekohan se jossain tietyssä asennossa pois, kun tää on ihan pyörii tälleen helposti tää. Tälleen se ei aina kattu kauhean helposti. Ei saakeli. No tosta sen pitäis vaan kuulemma lähtee. Kyllä se selvästi johonkin se tökkää. Kyllä siellä tommonen huullos on kyllä, että tässä viereisessä reiässä ainaskin. No voi niin. Ele etti sinä sanon sinulle. Ei tässä näytä olevan mitään lukkorengasta kyllä täälläkään puolella. Vai menikö mä lyömään tohon päähän nyt vasaralla sitten niin, että se ei tuu sieltä? Olinko mä niin tyhmä? Kähinä kuulkaa nyt niin tais käydä. Voi elämän karut kävyt. Mitäs mä nyt teen? Tossa kohtaa, kun mä yritin lyödä tätä sisäänpäin, niin tien näkyy, nyt taitaa näkyä. Tässä kohtaa on pieni lohmu tonne sisälle. Tarvis olla vinku, mutta arvakkaa vaan onko mun. Mutta kai mulla on vinku. Ainahan mulla on vinku autossa mukana. Justiinsa tällaisia tilanteita varten. Porakone on. Mutta ei oo yhtään akkua siihenkään.
Sitten me pyöräytetään toi reikä siihen kohdalle, että olisiko se sitten. Mut se ei liiku enää mihinkään. Kattokaas pojat! Tämmönen. Joo. Upeeta, mahtavaa. Tämmönen siellä oli. Elikkä tää toimii siis näköjään silleen, että tää menee tos letkun mukana tänne työnnetään. Ja tota, sitten se tää nippa tässä niin lukittee sen, ettei se pääse tänne karkuun. Ja sitten tuolla sisällä on se huullos, että se ei mene tonne sisälle päin karkuun. Näin, kyllä. Jes. Nyt me tiedetään, kuka sekin toimii. Nyt täytyis vaan tota saada tää kone jotenkin lepoasentoon ja sitten hakee uusi letku siihen. En mä sitä tänään kyllä enää vaihtaantuu, että se jää kyllä sitten huomiselle. No, mä jatkan siivoon jälkeen ja sammutan valot ja koneet ja muut systeemit, niin katsellaan, kun mä saan ton letkun tohon, niin pannaan se takaisin paikalleen. No niin, tässä on nyt pari päivää mennyt ja tää on lopputulos. Siinä kun mä sitä letkua otin irti, niin mitä mulla oli noi työvalot päällä? 25-30 minuuttia ehkä. Eipä lähtenyt enää käymään. Se on mentävä taas akkukaupoille. Pannaan se tota eperi päälle siihen siksi aikaa, kun pannaan toi henkkoni takaisin nippuun. En mä sitä letkua nyt saanut siihen. Se tota oli yllätys, yllätys. Ruotsin poika laittanut siihen semmosen jonkun erikois tota nipan, niin eipä sitä tosta paikalliselta saanut, mutta mulla on nyt tulppa siihen, kun en mä tarvitse sitä välttämättä sitä linjaa, niin mä voin tulpata sen. Mä oon tulppa siihen. Oli pieni rätinpala tossa tulpan päällä, niin se pysyi tossa hylsyssä paikallaan.
Lähteekö? Lähti ihan hyvin. Mutta akkukaupoille täytyy mennä. Ei auta mikään. Ei auta mikään. Joo. Mä jatkan hommiani. Katsellaan seuraavalla kerralla. Se on morjens.